What's up, jengi? Taas mennään. Se on uusi kausi, uudet kujet. Jälleen kerran ollaan Hartwall Areenan puitteissa. Tänään duunataan tuttu tapaa, kuten viime kaudesta moni muistaa, lätkäskabaa. Ja tänään messissä on pitkään toivottu vieras. Moni on sanonut, että tää jätkä on pakko saada videolle. Ja nyt se on saatu videolle. Hyvät naiset ja herrat, Pekka Jormakka. Kiitos. Olen otettu tästä. Ai, kiitos paljon. Millä fiiliksi läjä lähtee haastaa tota Lahden Jake? No, kyllä tää pitäisi olla ihan selvä peli, että no, hävettää, jos tappia tulee. Nimenomaan, siis jälleen kerran mä oon aina sun näillä videoilla, että kaikki paineet on aina sillä KHL-pelaajalla, joka on vastassa. Ja tällä kaudella tullaan näkemään eri jokereiden pelaajien kanssa, voi nyt paljastaa erilaisia videoita. Eli tää on vasta alkulämmittely, mutta siistiä, että ollaan saatu näinkin kova jätkä heti tähän lämpöön aluksi. Alkulämpöön siis. Tänään duunataan 4 erilaista lajia. Ensimmäinen on keilan kaato. Meillä on tällä hetkellä maalissa 10 keilaa ja molemmilla, mulla ja Pekalla, on 3 yritystä. Ja kummalla on enemmän yhteispisteitä, niin voittaa ensimmäisen skaban. Ja yhdestä keilasta saa 1 pisteen. Joten ei mitään. Pekka saa aloittaa, koska me ollaan Pekan himassa, eli Hartwall Areenalla. Joten ei mitään muuta, kuin lähdetään liikkeelle. Sitten ei mitään muuta, kuin lähdetään ensimmäisenä, naiset ja herrat. Pekka Jormakka, ensimmäiseen keilaan kaatoon. Katsotaan, monta kaatuu. Lähdetään yrittää. Sieltä lähtee. Heittääkö lätyllä vai? Wow, sieltä tippuu 3-4 keilaa. Aika hyvä, aika hyvä. Ihan hyvä lähtö. Oli ihan hyvä lähtö. Tällä hetkellä Pekka Jormakan pisteet 4. Oi vitsi, on se Pekka vaan kova äijä. Mentiin äsken Pekan kanssa syömään. Mä olin maksamassa meidän tilat, mutta Pekka sanoi, että hei poika, ois hiljaa, niin mä maksan, että kumpi meistä painaa bulimman. Mut ei mitään, meitsi painaa ensimmäisen. Mä veikkaan, että mä otan ehkä vähän olemassa. Katsotaas tosta. Uii! Jaa. Pyöreen olla. Tää on taputeltu jo nyt. Ai. Pekan toinen. Taas kaatuu 4. Pekan yhteispisteet tällä hetkellä 8. Mä onneksi tein tän tälleen taksisesti, että mulla on tasottava, niin mulla on koko ajan hyvä sauma tulla vielä ohi. Ei jumalauta! Mä ajattelin nyt oikeesti, kun mä suunnittelin tän keilaskapa, mä ajattelin, että tää on mulle helppoa, mutta ei. Yksikään ei oo vielä mennyt. Nythän sä olisit, jos sä nyt tyylittelee, niin sehän olisi niinku aika niinku... Mä oon mun yläpesä. Niin, yläpesä. Teet hieno maali vaan. Ei, yksi jumalauta, se alkoi huojuu se yksi keila, mutta ei tullu yhtään. Joten jos mä nyt kaadan 9 keilaa, niin mulla on vielä mahdollisuus voittaa. Se on aika kova kääntää tätä. Ei! En tiedä. Ja näin! Pekka ottaa voiton ensimmäisestä tavasta tylysti 8-0. Onks Lahden Jake vielä vähän kesälaitumille? Tietysti niinku Jori jengi on reenannut joko kesän tai pitkä. Se on kyllä totta, se on totta. Mä ollaan oltu jo jäällä niin paljon. Niin siellä on pohjaa niin paljon. Niin. No ei mitään. Laitan kautta skabaa, elikkä ideana Jore on se, että mennään tähän päätyy, toiseen päätyy, niin siitä pitää saada laidan kautta ammuttua kiekko tyhjään maalle. Pekka, molemmille 5 yritystä ja äijä saa aloittaa. Selvä. Antaa mennä. Pekka Jormakka, täysi Hartwall-areena. Ja on... Ei ole lähellä. Ei ollut niin lähellä, mitä siinä kun lämmiteltiin. Aika samaa paikkaa kuin äijä. Molemmilla 1 yritykset takana. Sitten lähtee Jore seuraava. On napakka ja... Ei! No, kato no, siellä! Oi! Come on! Jaakko Parkkali kaventaa, ottaa luulot pois. Näyttää, että vielä peli ei ole missään nimessä pelattu. Oho. Ei oo sekä. Joo, näin. Ai. Tän vaikka ottaa siitä. Jokereitten tähtihyökkääjä ei vastaa huutoon, ei kiekkoa sisään. Seuraavaksi Lahden Jake, mitä tapahtuu? Kato ja on hyvä! Ja näin! Vitsiläinen! 2-0! Se on äijän niinku 4, joo. Se on pakko laittaa sisään tai muuten peli on pelattu. Kato, ja on. Ja näin, siis just näin. Tässä nähdään tää, niinku lainatakseni vähän Antti Mäkistä, että silloin kun on kyseessä huippupelaaja, niin paineen alla se on aina parhaimmillaan. Juuri näin.
Jaakko Markkali. Vaasassa 2009 kahdenaan mestaruus. Kouluvälisten pistepörssin voitto vuonna 2006. Miten tämä kovien meritteen kiekko myös laittaa tästä? Sehän ratkaiseeko? Joo, siinä. Ei, on lähellä. Äijä viimeinen. Pakko laittaa. Ei me. Ja näin! Yhteen yhteen! Kova! Vähän nakertaa nyt. Sä annoit mulle vinkin, että tohon johonkin muuttaa kohdalle siihen kun laittaa, niin mä kolme kertaa yritin siihen ja niin. Kaikki. Mut huomaat sä näin, että niinku, mun on niinku pakkohan mun ottaa tommoset, vähän tommoset niinku likasemmat aseet käyttöön. Eihän mun pitäis kuunnella sua yhtään. Ei pitäskään, nimenomaan. Tää on ihan hyvä, että niinku katsojille tää pysyy semmosena tiukkana ja jännitys tiivistyy viimeisiin ja ratkaiseviin toihin. Se on just näin, koska niinku Pekka on oikeesti. Mun mielestä on siistiä saada Pekka tää videolla, koska Pekka on niinku yleisöystävällinen. Se on kuten niinku peleissä, niinku Pekkakin on tehnyt näitä niinku viimeisen minuutin tasoituksia paljon. Niin se tiedät, se antaa kamerille ehkä yhden eteen, mutta sitten se ratkaisee lopussa ja räjäyttää kotiyleisön. Niin se on pelimiehen merkki. Jos moni muistaa, niin viime kauden duunattiin Tommi Huhtalan kanssa tää sama yksittäinen skaba, eli ilmas pitää Jore saada siniviivalta kiekko maaliin. Saa lämätä, saa niinku tehdä ihan mitä vaan, mutta kiekko pitää mennä ilmas maaliin. Molemmille 5 yritystä ja äijä on pari kertaa nyt aloittanut, niin nyt on meitsi bugi. Aina meni vaan. Kyllä mä lämärillä niinku tässä niinku melkein lähtisin liikkeelle. Sieltä eko! Ai! Flexit poukku! Ei oo kaukana, hyvä veto. Nyt on pakko saada sisään. Oh, vitsi! Nyt mä veikkaan. Toinen yritys menossa Pekalla. Uii, on hieno. Ja ottaa tuuletuksen. No, se oli ihan yläpelti. Se oli hieno. Pau. Jormakan neljäs. Eikö anteeksi kolmas? Se on, ei. Ei osaa kohottaa. Niin, ei osaa kohottaa. Se oli maali, mutta tässä skabassa sitä ei vaan voida, ei voida hyväksyä. Se oli laaseri. Sieltä ylös. Koko ajan lähtee vasemmalle. Ei saakeli. Tähtää sit vähän oikein. Jep. Vähän riman kautta. Hei. Kato! Ei. Huhhuh. Pekalle meni pisteet tästä. Siis niinku, en tiiä. Ei nyt ole niinku yllättävän vaikea. Viime vuonna Huhtalaa vastaan mä olin pärjäsin tässä paremmin. Muutaman teen sinne. Nyt ei mennyt. Mut mennään seuraavaan. Seuraavaksi olisi koko huipentuma tämän skaban. Eli Pekka Jormakka vastaan Jaakko Markkali. Rangaistuslaukauskilpailussa. Tiedätte säännöt. Saadaan veska maaliin ja let's go. Nyt ollaan maaliin saatu Juho Ratilainen. Pekka Jormakka vastaa Jaakko Markkali, päätös skabaa. Nyt katsotaan, kumpi on hevonen, kumpi on iilimato, kumpi on mersu ja kumpi on lada. Ei mitään muuta kuin meitsi aloittaa, koska äijä aloitti kaksi ensimmäistä, niin ei muuta kuin let's go! Sieltä lähtee Jaakko Markkali liikkeelle. Ei! Ja Ratilainen nappaa, ai. No niin, Jormakka. Mä oon mennyt pitkään, että mä pääsen näkemään, kun äijä ampuu näitä rankkareita. Oi, ja vielä pystyy laittaa. Ei! Come on! Wow, nyt tippuu GoProkin päästä. Jakelaas tasoittaa. Kattokaa vielä, nyt tulee tähän uusintaan. Kattokaa tää tilanne. Käsittämättömän nopee. Sniperi Jaakko Markkali ampuu alakulmaa. Mitä äijä koittaa? Tehän maali. Se on ihan... Se on ihan olennainen pointti kyllä. Ei muuta kuin häkki vaan. Näin lähtee Jormakka. Kätenä raikin mies ja... Ui! On tyylikäs. Ai että. Heti kun meitsi tekee, niin sekin laittaa. Nyt mä tiedän mitä mä teen. Mä teen meitsin bravurit, mitä mä teen aina pihapeleissä junnuna. Ei! Se olisi Joren kolmas.
tee. Ei muuta kuin katsotaan miten käy. Nyt menee kyllä tiukaks, jos Jore tekee. Ei, ei me. Itse kun äijällä on tää tasottava. Mulla ei löydy työkalupakista enää mitään. Eikö löydy mitään? No, kyllä äijällä jotain pitäis olla kuitenkin vasta neljä. Metsolalle viime vuonna tää. Okei. Okay. Tää meni kuulemma Metsolalle viime kaudella. Oi! Jaa, se toimii edelleen! On hieno! On se hieno! Se toimii edelleen! Oi! Laittaa peli tiukaks! Come on! Tilanne on siis se, että kolmannen aikaisemmassa kaavan tilanne on tällä hetkellä Jorelle 2-1. Ja tää ratkaisee sen tasotanko. Ja mennään siitä vielä ratkaisevaa, vai voittaako 3-1 voitoin Jore tänään. Mutta nyt alkaa äkki kuolemaan, ja koska mä aloitin äsken, niin se mulla. Näin se vaihtuu, aloittaminen kääntyy, jäi ja saa aloittaa äkki kuolema. Kyllä. Jormakko. Ui, pomppaa, pomppaa. Ei. Nyt Jore, koko Jaakko Markkali YouTube-kanava odottaa äijät maan. Mitä tekee Jore? Oi! Ja ne saa sen! Ne saa sen! Monta niitä seuraajia oli? Oli niitä muutama. Ota kiinni, se nyt päästään pois täältä. Ei! Kyllä. Saa unta tänä iltana. Nimenomaan. Sä oot ois muuten nukkunut viikkoa, sä kävit näitsi. Äijillä alkaa kohta kotipeli. Pari viikkoa. Millä fiiliksillä? Aika jäätävä. Mä olin tämmöstä vakavempaa kysymystä, millä fiiliksillä kotipeli? No, aika jäätävä fiilis. On no. Häkki täynnä. Äijä siellä sekoilee katsomossa. Ja... Nimenomaan, siis mä oon siellä Lärvisen kanssa ilman paitaa. Siis huulen tolleen, come on, kotiavaus! Koska 16.9. tosissaan Jokereiden kotiavaus. Tulkaa hallille, meitsikin on tulossa kattoa. Tulee kyllä siistiä. Toivotaan, että mökki on täynnä ja mitä mä oon kuullut, niin jengi on aika paljon tulossa mestoille. Ja 50-vuotis juhlakausi. Meitsikin sai tämmösiä himaa, vitsi. Pitää liimailla omia teepaitoja ja punnertaa viikko ennen kotiavaus. Tuommoinen, tiedätkö, leima rinnassa. Niin 16.9. tosissaan alkaa kotiavauksella. Ja... Joo, mulla on synttärit 14. päivä, niin... Juhlitaan niitäkin sitten. Nimenomaan, me juhlitaan Jormakan synttäreitä. Sitten me juhlitaan kotiavaus 16.9. Onko Ratilaisen mitään merkkipäivää tää heittää? Okei. Okay. Normipäivä. Niin just. Mutta ei mitään, kiitos Juhalle, kiitos Pekalle, kiitos kaikille katsojille. Jos sä haluat lisää lätkävideoita, mitä tällä kaudella on tulossa, tää on niin sanotun tän lätkäkauden avausjakso, niin paina peukku ylös. Ja jos sulla on joku toive pelaajaa, kenet sä haluat videolle, niin kirjoita sen nimi ja vaikka pelinumero kommenttikenttään, niin katsotaan, jos me saadaan se handlattua videolle. Mut kiitos paljon äijille, nähdään kotiavauksessa. Moi moi. Tarvitaan.